Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur linjoilla ja tervetuloa uuden pelailun pariin. Ja peli, mitä ruvetaan tykittämään, ei varmasti sen kummempia esittelyt kaipaa. Kyseessä on vuoden 2012 Game of the Year -tittelin napanneen Telltale Gamesin kauan odotettu The Walking Dead Season 2. Huhhuh, mä oon pikkasen psyched tällä hetkellä niin sanotustikin. Ja heti alkuun haluan sanoa, että mulla on pieniä ongelmia tämän kanssa ollut. Tää jostain syystä ei toimi. Fullscreenissä kuva jäätyy täysin, joten joudun pelaa ikkunoidusmuodossa, mutta resoluutiot sun muut pitäisi olla sitä luokkaa, että se kuitenkin 16:4 toimii ja kaikki pitäisi pelittää pienten testien mukaan. Ja pientä pahoittelua siitä myös, että tää aloitus ei nyt lähtenyt ihan julkaisusta, vaikka kovasti lupasin. Peli oli ennakkotilattu, mutta siellä oli pikkasen sellaista henkilökohtaista patoutumaa niin sanotusti, että ei sitten ihan homma toiminut. Mä halusin antaa tälle kaikkeni ja nyt mä toivon mukaan annan sen. Kello on aika paljon, tää venähti aika myöhäiselle, mutta niin mä toivon, että naapurit ei yllätä mua kesken kaiken, että ole nyt poika hiljaa. I don't give a fuck. Nyt pelataan The Walking Dead Season 2. Click to begin, todellakin. Mä tosiaan Season 1 pelasin uudestaan läpi. Lähinnä noiden tallennusten takia mulla oli pitkin peliä pieniä ongelmia niiden kanssa, että peli ei oikein tunnistanut, se ei enää löytänyt, missä saveit menee. Kato, kun on tyylikkään näköinen kyllä. Ei löytänyt saveja aina kunnolla, ja ne on nyt uudelleen asennettu, uudelleen pelattu samoilla päätöksillä, millä itse pelailu meni. Kutakuinkin pieniä varmasti dialogeja on vähän erilaisia, mutta ne isot päätökset on samat, ja samaten sitten myös 400 Days DLC, niin se on nyt sitten niin ikään pelattu uudestaan. Eli kaikki on valmista, nyt vaan peukut ristissä. Mä oon pikkasen kuullut, että joillakin tässä on ollut tallennusten kanssa ongelmia, että se ei löydä Season 1 tallennuksia. Mutta hope for the best. Optionsit, kontrolle ei varmaan audiot. Mä toivon audiot on kondiksessa. Mä masterin pistin puoleen väliin ja subit on päällä. Ainakin, että jos joo. Apply, joo. Ja graphics tosiaan, niin full screen off, koska se jäätää ja resoluutio pitäisi olla kondiksessa. Homma pitäisi kaiken puolin pelittää. Ei varmaan sen kummempaa löpistä tässä, vaan lähdetään käyntiin. Napataan play. Start episode 1. Chapter select episode 1. All that remains. Let's start it. Import season 1 save. Season 2 of The Walking Dead builds off season 1's choices and consequences. Tuo on sana, mitä suomalaiset ei osaa sanoa. Toinen on ruohonleikkuri. Muuten pärjää maailmalla. The game will now automatically search your system for season 1 save files with completed episodes. Toivotaan parasta. Pelätään pahinta. Oh, yes. You will now need to choose save slot from season 1 continuity your story. Choices will be randomly generated for any unfinished episodes. Okei. Okay. Eli käytännössä se, että jos sä oot tehnyt homma valmiiksi, niin päätökset tulee sieltä. Jos et sä oot tehnyt niitä, niin se randomisti valitsee ne päätökset. Ja niin ei siinä, kai mä tuon OK. Niin ikävä. Kyllä, eli season 1 on ja sekä 400 days ollaan vedetty läpi. Me napataan tää ja uskoisin, että varmasti peli lähtee sitten käyntiin pienimuotoisen intron kanssa. Minkä aikana meikäläinen on tuttuun tyyliin? Hys. Ja vihdoin ja viimein, toivottavasti olette odottaneet, mutta nyt me itse ainakin odottanut ja pääsen sanomaan. Tervetuloa seuraamaan The Walking Dead Season 2 Episode 1. Go! Here we go again. On The Walking Dead. Ah, tässä on tällainen. Okei, hyvä. What's your name? I'm Clementine. You've been all by yourself through this? I know who you are, and I know you're a killer. This is not how the world works now. Lee, are those bad people dead? I hope you know what you're doing with her. I got it! Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are. Okay, you can come. But you have to promise to stay quiet. Clementine! Clementine! Oh, no.
be a dad, you know. She wouldn't be exposed to what she has been with you. Die! Lee, I saw my parents. I know. You have to shoot me, honey. Lee, no! Father told me that Krista. Eka kausi oli kyllä huikea, varsinkin nyt tässä kun pääsi uudestaan pelaamaan vielä läpi tonneen, on tuoreessa muistissa ja piru vie. Telltale Games presents. All that remains. What do you think? Oh, Mage, you can't be serious. I am. We are not doing that. Why not? Because. Come on, Krista. What's wrong with Omid? We're not calling our baby Omid. One of you is enough. Clementine, a little help here. Omid the second. No. Ah, okay, Omid, okay. Junior. No. You have to admit it has a ring to it. What if it's a girl? Then we name her Krista. But I'm Krista. I don't want to call her Krista. That's just confusing. So name her Genevieve. I don't care. How can you not care? You're not taking this seriously. I take everything seriously. Especially little Omid's future. Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Remember that time in Barstow? Vegas weekend? Why don't you, get cleaned up in the girls' room, Clem? I hope the sink works in there. I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door. Okay. Hello? Hello. Joo, meillä on pikkasen erinäköistä menoa tässä. Ja tosiaan tuosta ykkösen lopusta täytyy sanoa, että sehän jäi sellaisen cliffhangeriin. Clementine näki kaukaa kaksi kävelevää tyyppiä tai hahmoa, jotka ilmeisesti oli sitten Omid ja Krista. Ja Kristastahan vihjailtiin ykkösen lopussa hyvin pitkälti. Pahoinvointia ja tällaiset lapseen liittyvät jutut sai hänet kyyneliin ja näin päin pois. Siellä vähän vihjailtiin siitä, että neitokone raskaana olisi. Ja nähtävästi se näin näyttäisi olevan. Ja sit tosiaan se iso juttu on, että pelit pelattavana hahmona meillä on ehkä yksi rakastetuimpia lapsihahmoja pelihistoriassa, eli Clementine. Katsotaan, miten tää käytännössä nämä muutokset, tai pelilliset muutokset toimii, niin kuin, että on tässä. Oh, gross. Jos on sen vaihtoehto tyylin avaa tai tutki, niin siinä oli tullut vaan käsi. What's that? It's a bunny. Tuleeko ne mahdollisesti niinku tyylin tänne reunoille sit niinku silmä tai jotain vasta? En tiedä. Haha! Näyttää ainakin ehjältä. Good. No one's here. Guess it's safe to get cleaned up. Joo, you sink. Okei, joo, eli siinä on tota noin niin. Tällainen tutki. Hope for the best. We're the first. Hei. Figures.
kai mä tän omaa vettä sitten käyttämään. Better. Ei. Oh, snap. Ei pitäisi olla hätää, me kuitenkin tutkittiin. Voinko mä ottaa niinku kuitenkin? En mä ota. Sieltä pöntöstä tulee joku... Anaconda. You. Huuta. Sillä on ihan sun tavarat siihen. I see you. Hello. Get out of there. You're not fooling me. Who are you? Who are you? None of your business. Are you gonna hurt me? Only if you're stupid. Get out here. You got anything on you? Come on, let's see. I ain't gonna ask. That's all I have. No, that's all I have. That's it? How'd you make it this long? I'm serious. What else you got? That's it. Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got. I'm not screwing around. Come on. Please stop. Give me that hat. No! Where'd you get it? Mikä tää niinku... I asked you a question. My dad gave it to me. Just give it to me. Come on! Junk, junk, junk. Mä niinku... Mä kohta hyökkään. Look at all this junk. Kyllä, kyllä. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch. Sneak up. Come on. You ain't got nothing good. You're just a little fish. You gonna cry, little fish? Come on. This your daddy? What a bozo. Oh! Mitä helvettiä? Come on! Here we go again. On tää kyllä tällainen. Saatana vietä. 16 months later. 16 kuukautta myöhemmin.
Krista, talk to me. This will never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. It's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast. What else can we do? Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise... Omid said that... I know what Omid said. Freezing. You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. Mitä tota noin en... If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet. Then ice. Then snow. It won't be easy. Skidillä kävin. Is it safe there? Safer than here because of the cold. Or so they say. We just need to keep moving north. Tykkään tästä dialogi-uudistuksesta. Jotenkin helpompi valita, mitä ykkösessä. Oh. Hi, Miss Lee. I'm sure you do. Now I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit. Okay, hoituu. Well, I can do that. Tänään syödä rottaa tai oravaa tai opossumia tai... En mä tiedä mikä tuo on. Näyttää hyvältä. Mikä tuo on? Joo. Sieltä löytyy laitteri. Kenny Kajia ja Doc. Ja Kennyhän tila jäi vähän epäselväksi. Mä tosiaan itse en, mä sanon suoraan, että mä en oo kattonut. Tästä on julkaistu jotain screenshotteja, trailereita ja näin päin pois. Ja mä en niitä oo kattelu, eli mä oon hyvin tietämätön, mitä tässä kaikkea tapahtuu. Look at the campfire. Tai mitä ollaan vihjailtu. Prison hold the left mouse button. Okei. Okay. Sitten siirretään. Okei. Ja sit siinä. Näin se tehdään. Palakakkua. Meillä on hirveet kokot. Kyllä. Better, but still not enough. The flames are too low. Me tarvitaan sinne. Mitä sanoo tästä puusta? Mä en halua sanoa sinne. Mä katson, mitä tuo. License plate. Se ei pala. This won't burn. Ei. This will never cook. Elä, pata sitä vielä. Oliko täällä jotain? Mä otan nyt jotain ruohoa sinne. This will never burn. It's too wet.
Mä niinku toivon, että toi tossa niinku sammu sit silleen, että tietty aikaraja. Mutta ei täällä oikein muuta oo. Kaipa me tuo puu tonne sitten lyödään. Tässä on itse asiassa niinku siitä. Add fuel to the campfire. Tässä on pool. This might burn. Jos olisi niin kuin joku tota noin, niin onko meillä puukkoa, saisi niin kuin vuoltua. Siis mä ite on burn log burn. Tota en piirrä polta. Puu ei toimi vielä tässä. Kyllä mä piirustuksen laitan, mutta kuva liistä, se jää. Sorry. Mut kyllä se menee. Hello? Where's the rest of your group? I'm by myself. Bullshit! She's lying. Cut the shit, lady. It's just me. Come on, guys. She's not saying... What the Krista, fuck? Hey, tippa, what the hell is that? Like se on niinku päähän, Get the fuck over here! Now! Come out here, girl, I'm not fucking around! Look, girl, shit! God damn it! Fuck over here! Oh! Go! Oh! Se oli kyllä. Mene jonnekin, mene sinne. Lyö sitä kepillä. Come on! Stab! Where to go, Clem? Sit mennään. Oh, shit. Oh! Sormiin! Rumaa menot, minkäs teet? Up! Come on! Oh. Fuck. Jesus, are you fucking kidding me? Come on! You are my last fucking nerve! Stop fucking kicking! Oh! Mitä? Niin se jumi. Siinä onko... Tehdä sinne... Kyllä! Oh shit! Come on! Sit mennään. Mä en tiedä mitä on painoa. Tehdään capslockia. Oh god. Sit. Stop! Come on, Clem. Heitetään niitä kiviä. Oh god. Tämähän lähti. River runs cold. Saavutus avattu. Toivottavasti nyt ei pomppaa tuohon ikkunan eteen. Piru vie. Mukava olla jälleen The Walking Deadin parissa.
Okei. Okay. Kyllä lähdetään varmasti tutkiskelemaan. Look at canoe. Kanot. Mikäli nyt oikein osaan päässäni niin tämän kääntää. Kids camp. Ah. Clem, your champ. Siitä ei pääse mihinkään. Täytyy sanoa, tuossa taisteluskenessä, niin tykkäsin kovasti. Kovasti tuosta uudesta. Krista, are you there? Dead walker. Walk the trail. Look at grave. Tuosta uudesta käyttöliittymästä oli jotenkin ihan smoothi. Toimi, sit vaan silmät. Silmät ja korvat höröllä. Joo. Tsekataan Valkeri.